No sinullekin. Oli niin kuin sellainen silitysrauta. Herra puhui minulle. Silitysrauta on, mutta ellet sinä pistä sitä töpseliin. Sinä et voi käyttää sitä. Jumalan virta on täynnä. Kytkekäämme itsemme siihen. Sitten voimme olla sellaisia aseita Jumalan elopellolla, kun Jumala on meidän tarkoittanut. Ja tämä pieni rämpsy tosiaankin on vain rivintiä. Ja se rämpsy on näin. Nää illalla tämän tänne puhtaaksi kirjoitin, niin mä olin aikaisemmin tämän jo toiselle lapulle pannut. Tämä on semmoinen niin kuin pieni todistus minun elämästäni. Ja täällä on tullut ilmi se, että löysikö Jumala sinut vai löysinkö minä Jumala? Kummin päin se on? Herra, minäkö löysin sinut, vaikka sinä minut? Tähän kysymykseen vastausta hain ja sinulta varman siunatun vastauksen sain. Vaelsin 10 vuodet raitilla maailman. Oli elämässä menoa, naurua, tanssia, kaikkia hauskaa. Mutta oliko se sitä? Herra, sinä aloit puheella monenlaisten asioiden myötä. Teit sisälläni valtavaa, mullistavaa työtä. Uskovat työpaikalla todisti sinusta. Ne outoja asioita olivat minusta. Kuuntelin lauluja taivaan ihanuudesta ja todistuksia kadotuksen kauhusta. He lopettivat puhumisen sinusta, mutta puhuivat varmasti sinulle minusta. Nyt alkoi pieni poikani kysellä taivasasioita, joista en mitään tiennyt. Olin täysin maailmanmenon niellyt. Rakas anoppini Suomessa myös esirukouksia piti. Ja hyvä siemen minunkin sydämessä iti. Nyt oli minun vuoroni mennä kyselemään neuvoja. Mitä tehdä? Minulla on paha olo. Sydän rauhaton rinnassa möyhii. Kuka täyttää voi tämän tyhjän kolon? Tule kirkkoon kuulemaan Herran sanaa. Hän ilmestyy myös sinulle. Ensimmäinen hengellinen tilaisuus kotikirkossa täällä. Ja kiitos Herran, sinä annoit uuden elämän jo täällä maan päällä. Tämä pieni poika on nyt iso mies. Nyt minä saan rukoilla. Avaa hänelle taivaan tie. Herra, pelasta lapsemme, uudista heidät, että saisit nähdä luonasi kaikki meidät. Herra, sinä löysit minut. Olin ollut hukassa, maailman menojen alla. Monissa likaa kasoissa ja tomussa. Sinä nostit minut, sinä puhdistit verellä ostamasi ihmislapsen. Minussa paljon on työtä, särmiä vielä. En tulekaan valmiiksi täällä. Olen valmis vasta luonasi siellä. Isä rakas, katsot minua poikasi veren läpi. Olen puhdas hänen tekemänsä työn takia. Herra, nyt minä tiedän sen nyt varmasti. Sinä olit se, joka löysit minut. Aamen. Jumala teitä kaikkia siunatkoon.